Onko tämä sun mielestä väkivaltaista? No ei sen väkivaltaisempaa kuin oikeastaan mikään muukaan urheilulaji. Ei se jääkiekko, jalkapallo, kaikki muu tuntuu olevan hyvin väkivaltaisia. Tämä on urheilulaji, siinä missä jotkut kamppailulajitkin on. Ja ihmisillä on hauskaa täällä, tätä tehdään hirvittävän hyvässä hengessä, eikä missään väkivaltaurheilussa tämmöistä ääntä pidetä. Tämä se vasta on elämä. Mikä sun rooli on tänään? No, tässä mä toimin keihäsmiehenä vähän raskaampana kuin mun panssaria. Normaalisti mä käytän jousta. Kai sä pääst vähän helpommalla täällä, kun sä oot nainen. En yhtään helpommalla kyllä. Musta tuntuu, että noin pojat kerkee yhtään katsoa sitä, että onko se nainen vai mies vai joku hirviö, mikä sieltä tulee. Että ihan niinku tappaa yhtä kaikki. Sotahuuto hilinee taas vuodeksi. Täällä Turkka-Huhtala, Ruotsin Pyhtää. Myös toimittajamme selvisi taistelusta melko vähin vammoin hieman puutteellisesta varustuksesta huolimatta. Niin, siinä sotatoimittajatyön touhussa. Kyllä, ja taistelu on ollut kova myös Wimbledonin miesten finaalissa. Siitä kohta lisää tulosruudussa.